oliko se tässä asiakirjassa se, missä venäläiset oli kaavailus maahanmuuton aiheuttavan Euroopan romahtamisen, johtuiko se siis muslimeiden suuresta määrästä vai mikä se logiikka siinä oli? No se ei muistaakseni ole tässä asiakirjassa, vaan se on siellä sodankäynnin yleisessä teoriassa kuvattu laajasti tämä homma. Mutta siellä todellakin todetaan, että tämä maahanmuutto on nykyajan kaikkein voimakkain ase, mitä on käytettävissä, koska suuntaamalla maahanmuuttoa johonkin kohteeseen, niin sillä voidaan saada lakkautettua kokonaisia kansakuntia, valtioita tai jopa sivilisaatioita. Eli siinä mielessä nyt vielä mietin tätä, jos ajattelee nyt tätä Euroopan kehittymistä ja tämmöisten populistipuolueiden nousua, populistipuolueet on yleensä maahanmuuttoa vastustavia puolueita, niin jos kansalaiset äänestää nämä puolueet valtaan, niin kansalaisilla on ilmiselvä huoli silloin siitä, että sieltä on tulossa ihmisiä, joita he ei halua tänne tulevaksi. Niin onko se tietyllä tavalla tämä populistipuolueiden agendan vastustaminen, sillä että sä pyrit saamaan sen maahanmuuton mahdollisimman korkeaksi tänne näin, niin tämän Venäjän kaavaileman tulevaisuuden kuvan